Juve Camp, uutta kuoharia. Tässä on hyvin tämä alku laitettu. Tämä on hiukan kalliimpaa, mitä Ylehän nämä mahtaa, kun Ylehän on siinä 10 € tai vähän alle, niin tämä oli 14, ehkä hiukan kalliimpaa. Sen mukaan sitten on jotain, että ainakaan kuohu saatana. Pian nähdään nyt. On se taas tos päällä niinkin. Oh. Mä lähti sen tää aika hyvin. Sitten tää vaikein osuus. Toivottavasti ei oo automaattinen. Ei oo nyt eikö automaattinen. Tää on tällainen vitukorkki, mitä ei saa millään tuolta. Ei vittu! On tää tarkoitus tehtävä ja näyttelypullo, ettei avatakaan saatana. Jumalauta, kun sai voimaa käyttää, mutta ei kuohunut. Entä sitten tämä maku? Liian makeeta. Ensin tämä maistuu hyvin, hittu lehdellä kauhea makeus. Eli ei oo hyvää kuohari, ei kanna tätä ostaa. Ja niin paljon enemmänkin maksu, kun parempi saa halvemmalla. Tätä voi suositella maistamaan sillä, että maista kerran. Ei tää kyllä mitään lemppari.